Jasu. Ja kova taklaus. Kantola pysäyttää keskialueella Jasun niin, että kumahtaa. Ja nyt katsotaan, mikä on tuomio. 3.25 pelattu ottelun toista erää. Ja nyt on Jasulla kasvot auki. Jäälle vuotaa verta. Ja se oli kova avojään taklaus. Mielenkiintoista on nyt nähdä, mikä on tuomio tästä tilanteesta. Peltola kapteenin ominaisuudessa, Lennart Petrell, molemmat kapteenit sinne tuomariston eteen. Ja onpa ikävä tilanne. Jasu on jäänpinnassa ja pyydetään paarit paikalle. Tässä vielä Jasu ja nyt katse keskialueelle. Ei ehdi nostaa päätään. Siihen tulee Kantola ja täräyttää Niitin. Ajaa suoraan sivusta. Ja nyt on sitten mielenkiintoista nähdä, miten tuomarit tämän näkevät. Kanninen yrittää Miklikille, Joe Finley taklaa kovaa, Miklik loukkaantuu ja sitten talkoot ovat valmiit. Kalteva ei haluaisi lähteä Finleyn kanssa tässä enää mihinkään. Avojään taklaus Joe Finleyltä ja Michel Miklik, Jypin Slovakki-tähti, 5 otteluun 5 maalia, loukkaantuu tämän taklauksen seurauksena. Maltillisesti ottaa Jypin vaihtopenkki tämän tilanteen. Miklik on tajuissaan, se on tietysti hyvä asia. Tuomaristo kokoontuu. Nähdäkseni kumpikaan päätuomareista ei nostanut kättään pystyyn. Kyllä nyt Salminen ainakin näyttää Finlille, että menee jäähypenkille tässä vaiheessa ja kasvot veressä Miklik. No niin, nyt taitaa tuomaristo kertoa ensin kapteeneille. Tässä nyt tulee tuo uudestaan vielä. Miklik kiekollisena pelaajana ohjaa. Vai tuleeko kiekko lapaan? Yhtä kaikki raju jysäytys tulee Joe Finleyltä kerta kaikkiaan. Finleykin katselee sinne valotaulua kohti, että tulisipa hidastus, että hänkin näkisi. Miklik ei siinä osu kiekkoa hänelle pelataan. Vielä lähtee hyvä avaus ja Jyp pelaa näyttävästi. Ai! Karalahti tyrmää Poukkulan, ei tule rangaistusta. Toivottavasti Poukkula ei loukkaannut, mutta nyt on raju yhteen törmäys. Kerta kaikkiaan avojään pommi Jere Karalahti. Ja Poukkula on edelleen jään pinnassa, on kuitenkin tajuissaan, mutta nyt oli kyllä niin kova yhteen törmäys, että tässä on nyt pahemman loukkaantumisen ainekset valitettavasti. Aivan puun takaa pääsee Karalahti tulemaan, Poukkula juuri jättää kiekon ketjukaverilleen. Tuomaristo kokoontuu. Katsotaan, kumpikaan tuomareista ei nostanut kättään pystyyn. Huhtalan kimpussa on Tommila ja sitten tulee Nurmi takaa ja karmean näköinen tilanne. Tämä on ensimmäinen tällainen tilanne näissä. Ja nyt täytyy muistaa myös se, että Huhtala taklasi Nurmeen kovaa tässä pelissä alussa. Sen jälkeen Nurmi on ollut kyllä kostomielellä niin kuin koko pelin. Et siinä mielessä, että todella ikävä juttu, että ei sun pidä noin kauan tuommoista miettiä. Jos sut on kerran oikein taklattu, niin mun mielestä Nurmelta törkeä temppu. Toki siinä oli kiekollinen pelaaja Huhtala, että tällä ei perusteltua, mutta kyllä mun mielestä ihan kohtuuton taklaus. Kun kumminkin tietää tämän vielä, että se ei voi olla sattumaa. Että suoraan osui päähän. Suoraan päähänkin vielä. No siinä nyt tietysti hän katsoo pelaa toista pelaajaa vastaan, Tommilaa vastaan, Huhtala katsoo taaksepäin, se okei, Huhtalan vastuu ei näe. Mutta kova taklaus tietysti, että vaikea sanoa, oliko siinä sitä kostomentaliteettia vai halusiko vetää kovaa vaan, mutta kyllä nämä pitää karsia jääkiekosta pois, että ei noista voi vaan sattua. Ja tietysti Raumalla ollaan tietysti Huhtalan puolesta joku varmaan tyytyväinenkin, että se oli Huhtala, koska muistetaan mitä Huhtala teki Tommi Kovaselle, että se oli ihan yhtä törkeä temppu, ellei törkeämpi. Kiekon päätyyn ja jyrää pari pelaajaa, kumoon mennessään Antti Tyrväinen ja päähän kolahtaa. Ja Nikkilä tulee haastamaan ja nyt on säpinät käynnissä Hämeenlinnassa. Joonas Lehtivuori loukkaantuu. Antti Tyrväinen tulee rajulla vauhdilla ja taitaa kolahtaa päähän. Katsotaan hidastuksista vielä uudestaan ulosajo tulee Antti Tyrväiselle. Tässä uudestaan. Ja päähän
8 ottelun pelikielto taklaamisesta. Tuli liigaa takaisin nyt tämän kauden alussa ja tässä tulee vielä uudestaan. Ja kyllähän sieltä vielä jalat nousevat pinnasta ja pää osuu päähän. Ruma taklaus, hyi olkoon! Ja vauhti on kova. Juuri kun peli... Tasapaino tässä ei kuitenkaan rangaistuksia tulee ja Reunonen on ihmeissään. Kova taklaus Nemetsekiltä ja nyt sattuu sitten pahasti. Nyt sattuu sitten todella pahasti Otto Kivenmäki. Joten maaleja tippuu tänään kyllä. Aika, nyt tulee kova taklaus. Nyt tulee järkyttävän kova taklaus ja nyt siinä käy kyllä Tapparan pelaajalle huonosti. Katsotaan kuka siellä on. Numero 3. Onko tämä nyt sitten Nestorin lähdekö siinä on vai kuka on. Mutta nyt tulee kyllä semmonen pommi. Se on Platil, joka siellä makaa ja se pommi tulee kyllä niin niskoille, että katsotaan, siinä kaveria herätellään. Hirvittävä pommi. No, ei se välttämättä. Nyt on Keränen ja siitä on jo lähdössä seuraava puti ja sen jälkeen Keränen jää tuon taklauksen jälkeen jäähän makaamaan. Ja sen jälkeen isketään kyllä, se taisi olla Cody Kunix, joka siinä taklauksen iskee. Ja sen jälkeen alkaa kunnon hälinä. Ja katsotaan nyt mikä on Mikael Keräsen tilanne ja sen jälkeen katsellaan hidastuksesta tarkemmin, että mihin se osuu. Nyt sitten katsotaan. Siinä on pienessä polviasennossa ja sen jälkeen tulee Cody Kunix. Lataa kyllä mielestäni aika selkeästi suoraan päähän huonossa asennossa olevaa Kerästä ja Keränen lähtee tästä ottelusta pois. Se on myöskin tuota Mäenalainen ja nyt olisi vähän väylää mennä ja Mäenalasta taklataan nyt kyllä. Taklataan pahan näköisesti ja sen jälkeen menee tappeluksi. Nyt tulee kuule Jyri Marttisen taklaus ja sen jälkeen kaivetaan kuulkaas verta nenästä. Se tulee suoraan päähän Mäenalasta tuo taklaus ja Niemelä on seuraavassa parissa. Ja nyt tämä ottelun lauantai-ilta saa kyllä kovasti. Mäenalainen makaa todella pahan näköisesti nyt jään pinnassa. Ja Marttinen jää odottamaan Mäenalaista. Hän ei varmasti yrittänyt tuota tilannetta, mutta Mäenalainen on täysin pihalla tästä maailmasta. Kiekon Blekseihin ja tästä käynnistyy IFK vastaisku. Nyholmilta Liivikille. Siinä tulee rangaistus nimenomaan ja kyynärpään taklaus on varmasti jäähyn syynä ja se käynnistää kapinan. Nyt on mielenkiintoista nähdä hidastus tästä tilanteesta, mutta kyllä se aika selvältä paukulta näytti. Kyllä Kaaperän kanssa asiaa. Ja kuten näkyy, turpa rullalla niin sanotusti siinä Liivikiltä ottaa kyllä kovan kopin siinä Kupoliin. Tässä tulee tuo Puhdas taklaus mun mielestä, mutta se tuli vähän myöhään. Luulen Liivik ei nähnyt. Mun mielestä puhdas taklaus. Kova taklaus kuin mikä. Käsi nousee lopuksi, koska kaveri lentää siinä. aika hurja on Ville Varakkaan mälli. Dumppaa sen tonne ja ei odota enää, että tulee kanukki tyylinen taklaus.